Tere taas Tupe! Tää eka kertaa elämässäni Tupe-miitissä. Ja... Miltä tuntuu olla ensimmäisessä YouTube-miitissä? Tää on aika hauskaa. Aika hauskaa, saa uusia frendejä. Eikä mikään kans hauskaa. Näin. Koska Slaveppi on täällä. Mä en tiedä puoliikaan tästä ketä täällä on, eli ne saa itse esitellä. Kuka sä oot? Mä oon tää Einatan Kallio, löytyy YouTubesta ja No ja linkit tuloo alas. Silloin komea parta, kerro kuka sä oot. Kummo, Oja ja teen musiikkiin ja musa-artisteluita. Oi! Siinä on kunnon Tupe. Sitä pitää mennä katsomaan. Ja linkit alas kaikilta. Suurin laatupaino, siellä voi Slaveppi ja sen vaimoke. Ketä te ootte? Keitä mä oon? Mäkin oon joskus painottanut semmosen painon. Hetkinen, eikö Oulun pitänyt tulla tänne? Niin, Joo, se on hyvä. Siinä Oulis on. Herättäkää Oulis. Ei, mutta se Oululla, hei, Uskan tässä pitäis ystävät, tulla uskan tänne. arvosteluja. Mitä te teette? Ai mitä mä teen? Siis mä teen ihan sekalaisia videoita. Oula Ingrid on lähellä, se pitäisi olla täällä jossain. Kuka sä oot? Minä oon Aatami 86. Silläkin kato paidas vielä, tulee kunnon mainos. Kyllä. Ja se etsii Eevaa vielä, kaikki Eeva-ehdokkaat voi laittaa viestiä alas ja Aatamin kanavalle. Mistä sä? Lähteekö? Jaa, mitä mä Vähän riippuu. Riippuu mistä roikkuu. No hyvä, black metallia vähän kuuntelen. Black metallia, death metallia, Täällä meneekö porukka semmoinen? kattoo aika hyvin, että totta kai. mitä helvettiä me tehdään täällä. Morbidentsenin paita ja selkälippu löytyy ja tuossa on Morbidentsenin pätsi. Tää on aika mielenkiintoista. Elämän eka Kiva kun tekee tämmöistä. Tupe-miitti ja kaikki on Seinäjokelaasia. Ei varmaan ihan kaikki. Me ootte katsomaan mun pärstä Niin, täällä on eri Etelä-Pohjanmaan kunnista. ja vähän uudemmatkin, mutta Mut ei kai siinä, pitäisiköhän välillä vähän sammutella kameraa, kun mä oon höpöttänyt tähän viimeiset 6 minuuttia, kun täyttää paskaa. Täyttä paskaa, mutta sehän on se... Kato, Oulis tulee. Wow! Sano terveisiä katsojille. Tapsa heiluu ton ihme tikun kanssa. Mä oon vetänyt ihan helvetin. Ihan kaikennäköistä. Pitäisiköhän ne välillä lopettaa, kun mä 6 Ei tuu minuuttia hirveän paljon, selittänyt mutta ihan täyttä paskaa. Ei se mitään, mä No, ehkä mä poltan tupakin tässä välissä. joskus tulee taas sketsi. Se on eri asia, että annako mä sille sitä tupakkia. No niin, mutta ne on mun taskussa. Voi. Se ei maksa kato vuokraa taskusta. Viimeinen. Mä kävin tosi silmiä avaavan keskustelun Aatamin kanssa. Se oli oikeesti silmiä avaava. Että ikinä en itse oo ajatellut, että peliriippuvuus tai niinku pelaaminen on mitenkään niinku riippuvaista. Silleen se on jotenkin tyhmä ehkä ajatella se, että niinku pelaamisen voi olla koukussa. Mut näyttää se on niinku samanlainen riippuvuus kuin päihteet, tupakka, nuuska, alkoholi, huumeet, kaikki. Et niinku näyttää se voit olla ihan mihin tahansa riippuvainen. Et se oli oikeesti se oli niin helvetin silmiä avaava. Jaa, se kun... Ai se kuvat koko ajan. Jaa. Totta kai, no YouTube-vinkki. Se heiluttaa kuin kaksari. Se on kehittyvät ääniefekti vielä. Mut niin, Aatamin kanavat löytyy enemmän tietoa niin kuin, mitä peliriippuvuus tekee ihmiselle ja mitä haittaa siitä on ja tällaista. Kannattaa oikeesti käydä kattoos ja ottaa itteen niskasi, että jos vähänkin epäilee sitä, että pelaaminen vie sun elämää, niin ottaa siitä apua ja Aatamille voi laittaa siitä viestiä, se on kokemusta siitä. Ja näin, niin se on kyllä hatun nosto, että on päässyt eroon. Monesti taas tulla sille, että ihmisellä pitää käydä vähän pohjilla ennen kuin tulee jonkun sortin ongelmia, ja sitten palataan hälytyskellä. Esimerkiksi minulla oli, mä seurustelin 20-vuotiaana ja tyttökaverin kanssa tuli parisuhteessa ongelmia. Se sanoi mulle, että meepä tuollaiseen vertaistukiryhmään. Ja minähän mielessäni naureskelin sille ajatukselle, mutta kävin siellä ja se muutti silloin minun ajatukseni. Minä pystyin myöntämään, että mulla on ongelma siinä.
Ja siitä se lähti. Nyt kun katsoo niin pitkällä aikavälillä tätä niin kamppailua, niin se on ollut, kyllä siellä on ollut pieniä onnistumisia ja taas epäonnistumisia. Joo, että mulla oli niinku masennuksen kanssa ongelmia. Mä olin siellä jotenkin, että ei mulla ole mitään. Sitten tuli eka kuolematapaus, se veti pohjalle, sitten uskalsi vasta hakea apua, kun porukka sanoi, että käy hakea, että sä pärjäät mun kanssa. Joo, eka nauretaan, että vittu, mä haluan huulupaperia, ettei mä oo sellainen. Mut sitten kantapää kautta tähän sekin, että haki apua. Ja samaten, että tuli Exan kanssa ongelmia, niin mä ryyppäsin 2 kuukautta. Päivät pitkät. Ryyppäsin ja siihen löytyi rahaa, jos ei itsellä ollut, niin sitten itse laitan rahaa. Mut 2 kuukautta siinä meni. Ja älysin, että ei vittu, että en mä halua tätä. Sitten lopetin. Sitten loppu. Se on hyvä, että oli lopetin. Mutta ei oikeesti ei oo tullut mieleen, että pelaamiseen voi olla noin. Joo, siis tämähän on tämmönen, sanotaanko peliriippuvuus, se on hirveän semmoinen, sitä ei, se on vaikea huomata. Se on vaise, eikä se on helppo salata. Että niin se on vähän semmonen, Suomessahan on tämmönen todella paljon peliriippuvuus minun mielestä. Ei niinku se on siinä vaiheessa, kun ei voi verrata siihen, että niinku ransalaisesta siitä ei puhuta. Mut niinku sama, ei peliriippuvuudesta puhuta. Joo, RAY laittaa mainoksia pelikoneiden viereen ja välillä TV-sanoilla, että hallitseeko pelaaminen elämää. Mut kun se tulee mainoksena, niin ei porukka ota sitä tosissaan. Siitä pitäisi niinku koko aika puhua. Sama kuin niinku transasiasta. Eli siis Seinäjoella näyttää jollakin onnekkaalla jätkällä polttarit ja mä yllätyin, että se tuli vaippa jalas. Ja tässä on, saatiin kaveri. Itse asiassa söi siitä viereisestä vaipasta jotain Jeesuksen nutellaa tuolla niinku ravintolan pöydässä, niinku lusikalla. Se näytti tosi oksettavalta, mutta sieltähän se loppuväki saapuu. Sieltä se... Me ollaan nyt jossain tupetusjutussa, niin missä ne Miikka? YouTube-miittaa. Miten te saitte idean pukea niinku vaippa jalkaan? Kenen idea se oli? Yhteisidea. Myönnä, että se oli sun idea. Miten sä sait idean siitä? Kun meillä yksi vaihtarit on tehnyt kanssa tuon saman jutun, joskus kaverille sai. Oliko vaikea saada jätkällä vaippa jalkaan? Ei. On varmaan ennenkin ollut. No niin, mitä sankari! Tälle eka! Onnea! Onko hauska kulkea Seinäjoella vaippa jalassa? Kyllä. Kattooko porukka kuinka pitkään? On jonkun verran katsoa. Mutta! Onnea! Vielä. Koska on se virallinen päivä? 22.7. No niin! On teilläkin polttara? No niin, mikä? Mä etin avioliittoneuvoihin. Avioliitto! Siinä on niinku oikein, tolla asusteella lähdetään naisia iske baarissa. Kello on 10:04. Ja meitsi on aivan poikki. Vähän koomaa. Pihalla olo, jaloilla seisominen. Kiitos kaikille. Ja Nytkö sä lähet vai? lähden Yes. Moi. käpsyttelemään kotia päin. Moi. Me lähdemme. Hyvä poppo oli ja näin poispäin. Uusia tuttavuuksia. Tää on tosi herkkä. Tää on tosi herkkä. Eroamme tässä. Täällä me Eroamme. nyt sitten eroamme Me vai? eroamme ja näin poispäin. Mutta katselemme seuraavalla videolla.